Tere! Tere tulemas voimelemiseen ringiin! Minä olen Kaido Kuuka ja me olemme Fibaco voimelemiseen kärkset. Alustamme sojennusliikutustega. Kaikki yhdys kaaasti hikutakin käsi. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Hyvä, jatkatee. Liikutamme navabirgonda, selle suurepäräisen diskomuusika tähtis, mille on ainut Eesti Eurovisionin helilooja hirmus sisällyt. Sellist rytmoimelemist ei näe Eurovordist omast viitteleviisorist. Hyvä! Liikutakee käsi. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Kaikki edes kaas! Tere! Nyt kaik lapina pööri aplise. Tulke kaasa uue agenda diskoliikutustega. Sedä suurepäräisen kummiluikero disko voi harrastada Fredelikin Titanikin tahtis. Alati kun vastit köneminen voi höikätä kummiluiker! Kummiluiker!